Oppitunti 1. Kesäaktiviteetit. Hei Anna, ulkona on niin kuuma. Ajattelen mennä uimaan. Hei John, tuo kuulostaa virkistävältä idealta. Missä aiot uida? Harkitsen yhteisöpoolia, se on lähellä eikä yleensä ole liian tungosta. Se on täydellinen. Uinti on loistava tapa vilvoitella tässä helteessä. Täysin. Lisäksi on hauskaa rentoutua veden äärellä. Pidätkö uimisesta? Kyllä, rakastan sitä. Minusta se on erittäin virkistävää. Se on myös hyvä harjoitus. Täsmälleen. Täytyy treenata, varsinkin tällä säällä. Oletko ajatellut kutsuvasi ketään mukaan? Saatan kutsua muutaman ystävän, seurassa on aina hauskempaa. Se on hieno idea. Ryhmäuinnit voivat muuttua minijuhliksi. Kyllä. Lähetän heille tekstiviestin nähdäkseni, ketä kiinnostaa. Oppitunti 2. Ruokakauppasuunnitelmat. Huomenta Anna, minun täytyy mennä pian ruokaostoksille. Hei John, totta kai. Minun on myös otettava muutama asia. Mitä tarvitset? Minulla on vähissä hedelmiä ja vihanneksia, ja haluan napata välipalaa. Se kuulostaa hyvältä. Tuoretuotteet ovat välttämättömiä. Milloin haluat mennä? Ajattelin mennä myöhemmin tänä iltapäivänä. Entä sinä? Voin sitten liittyä joukkoonne. Yhdessä asioiminen on mukavampaa. Samaa mieltä. Lisäksi voimme auttaa toisiamme löytämään parhaat tarjoukset. Täsmälleen. Rakastan uusien reseptien löytämistä ostosten aikana. Se on hieno lähestymistapa. Onko sinulla mielessä viikon aterioita? Kyllä, aion tehdä paistinpannun. Se on nopeaa ja herkullista. Tuo kuulostaa herkulliselta. Sitäkin voisin kokeilla. Oppitunti 3. Laskujen hallinta. Hei Anna, sain eilen kaasu- ja vesilaskut postissa. Hei John, kuinka paljon tämä maksaa sinulle? Kaasulasku on melko korkea tässä kuussa. Näyttää siltä, että kylmemmät yöt ovat lisääntyneet. Ymmärrän. Sähkölasku voi joskus yllättää. Kyllä, ja vesilasku ei ollut onneksi niin paha. Se on helpotus. Aiotko vähentää käyttöä? Minun täytyy ehkä olla varovaisempi, varsinkin kaasun kanssa. Se on fiksu idea. Yksinkertaiset muutokset voivat todella auttaa vähentämään kustannuksia. Täsmälleen. Tutustun myös energiansäästövinkkeihin. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Aina on hyvä säästää missä voimme. Olen samaa mieltä. Seuraan käyttöäni tarkemmin eteenpäin. Oppitunti 4. Turvallisuus yksin matkustamiseen. Huomenta Anna, olen ajatellut matkustavani pian yksin. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Mutta oletko miettinyt turvallisuushuolia? Kyllä, turvallisuus on tärkeää yksin matkustaessa. Haluan pysyä tietoisena ympäristöstäni. Se on fiksu lähestymistapa. Myös omaisuutesi turvassa pitäminen on tärkeää. Olen samaa mieltä. Aion käyttää rahavyötä ja välttää liikaa käteistä kantamista.
Hieno idea. Oletko ajatellut jakaa matkasuunnitelmasi jonkun kanssa? Kyllä, se on mielestäni hyvä käytäntö. Se tarjoaa ylimääräisen suojauskerroksen. Täysin. Myös hyvämaineisten majoitustilojen käyttö voi parantaa turvallisuuttasi. Muistan lukea arvostelut ennen varauksen tekemistä. Mitä muuta minun pitäisi ottaa huomioon? Luottamus vaistoihisi on elintärkeää. Jos jokin tuntuu pahalta, älä epäröi lähteä. Se on erittäin totta. Pidän sen mielessäni tutkiessani uusia paikkoja. Oppitunti 5. Uskonnolliset konfliktit. Hei Anna, oletko lukenut protestanttien ja katolilaisten välisestä historiallisesta konfliktista? Hei John, kyllä, se on melko monimutkainen asia, varsinkin pohjoisissa läänissä. Oikein. Jännityksellä näyttää olevan syvät juuret historiassa ja kulttuurissa. Itse asiassa jatkuvasti yritetään edistää ymmärrystä ja rauhaa. On tärkeää, että yhteisöt löytävät yhteisen sävelen. Miten luulet sen voivan tapahtua? Koulutuksella on merkittävä rooli suvaitsevaisuuden ja vuoropuhelun edistämisessä. Olen samaa mieltä. Avointen keskustelujen kannustaminen voi auttaa kuromaan eroja. Kyllä, ja yhteistä historiaa juhlistavista aloitteista voi myös olla hyötyä. Täysin. Se on yhdessä eteenpäin kulkua menneistä konflikteista huolimatta. Oppitunti 6. Kuljetusasetukset. Hei Anna, oletko harkinnut julkisen liikenteen käyttöä päivittäisessä työmatkassasi? Hei John, en ole oikeastaan ajatellut sitä. Pidän parempana taksin suoraviivaisuutta. Tuossa on järkeä. Taksit voivat olla kätevämpiä, varsinkin jos sinulla on kiire. Täsmälleen. Lisäksi se on mielestäni mukavampaa kuin julkisilla kulkuvälineillä liikkuminen. Totta. Julkinen liikenne voi kuitenkin olla edullisempaa. Se on hyvä pointti. Se voi säästää paljon rahaa pitkällä aikavälillä. Oletko koskaan kokeillut bussia tai junaa? Se saattaa muuttaa näkökulmaasi. En todellakaan, mutta olen avoin idealle. Ehkä kokeilen sitä ensi viikolla. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Se voi olla mielenkiintoinen kokemus. Oppitunti 7. Irlannin maahanmuutto. Hei Anna, tiesitkö, että 100 000 irlantilaiset lähtivät Pohjois-Amerikkaan 1800-luvulla? Hei John, kyllä, olen lukenut siitä. Se oli merkittävä muuttoliike suuren nälänhädän vuoksi, eikö niin? Täsmälleen. Monet etsivät parempia mahdollisuuksia. Katoliset irlantilaiset menivät mieluummin paikkoihin, joissa he saattoivat harjoittaa uskoaan vapaasti. Tuossa on järkeä. Uskonnonvapauden etsiminen oli monille vahva motivaattori. Ehdottomasti. Bostonin ja New Yorkin kaltaisista kaupungeista tuli irlantilaisten maahanmuuttajien suuria solmukohtia. Oikein. He vaikuttivat niin paljon näiden alueiden kulttuuriin ja talouteen. Kyllä. Heidän vaikutuksensa näkyy edelleen tänään, erityisesti juhlissa, kuten Pyhän Patrickin päivänä. Täysin. On mielenkiintoista nähdä, kuinka heidän perintönsä jatkuu. Oletko koskaan käynyt irlantilaisilla kulttuurikohteilla? Minulla on. Vierailin Irish Heritage Centerissä Bostonissa.
Se oli rikastuttava kokemus. Oppitunti 8. Taideasetukset. Hei Anna, onko sinulla suosikkiväripaletti taiteen suhteen? Hei John, pidän sekä pastellisävyistä että rohkeista sävyistä. Se riippuu todella mielialasta, jonka haluan välittää. Se on mielenkiintoista. Pastellivärit voivat luoda pehmeän, rauhoittavan vaikutelman, kun taas rohkeat värit ovat erittäin eloisia. Täsmälleen. Oletko kokeillut käyttää molempia teoksissasi? Minulla on. Näiden kahden yhdistäminen voi tuottaa upeita kontrasteja ja syvyyttä. Lyön vetoa. On varmasti jännittävää kokeilla erilaisia yhdistelmiä. Se on. Rakastan leikkiä väreillä herättääkseni teoksissani erilaisia tunteita. Onko sinulla suosikkimediaa työskennelläksesi? Pidän akryyliväreistä niiden monipuolisuudesta. Ne sekoittuvat helposti ja kuivuvat nopeasti. Se on hienoa. Pidän enemmän vesiväreistä sen juoksevuuden ja pehmeiden pesujen vuoksi. Vesiväreillä on kaunis vaikutus. Se on täydellinen rauhallisten maisemien luomiseen. Oppitunti 9. Luonnon äänet. Huomenta Anna, oletko koskaan seisonut vesiputouksen äärellä? Hei John, kyllä. Voit kuulla vesiputouksen äänen, se on niin rauhoittavaa. Tiedän. Se pauhaa elämästä ja vesi juoksee alas sellaisella energialla. Se on lumoavaa katsottavaa. Tapa, jolla valo heijastuu vedestä, on hämmästyttävää. Täysin. Se luo kauniin tunnelman, täydellinen rentoutumiseen. Pidätkö vaeltamisesta vesiputouksilla? Kyllä, rakastan sitä. Matka johtaa usein henkeä salpaavien maisemien läpi. Se on totta. Lisäksi veden ääni lisää kokemusta. Täsmälleen. Se tarjoaa virkistävän pakopaikan arjen hälinästä. Olen samaa mieltä. Luonnolla on sellainen tapa virkistää henkeä. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella pian matka vesiputoukselle. Oppitunti 10. Mansikan poiminta. Hei Anna, oletko koskaan poiminut mansikoita? Hei John, kyllä, minulla on. Se oli niin hauska kokemus. Se todella on. Muistan oppineeni, että mansikat eivät kasva puissa. Täsmälleen. Sinun täytyy kumartua poimimaan mansikoita, mikä voi olla melkoista harjoittelua. Se ehdottomasti on. Mutta tuoreiden mansikoiden palkinto tekee siitä kannattavan. Olen samaa mieltä. Omien hedelmien poimimisessa on jotain erityistä. Oletko koskaan tehnyt mitään poimimistasi mansikoista? Kyllä, tein herkullisen mansikkamurokakun. Entä sinä? Tein mansikkahilloa. Oli ihanaa levittää sitä paahtoleivän päälle. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Tuore hillo on niin paljon parempi kuin kaupasta ostettu. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella ensi kaudelle yhteinen mansikanpoimintamatka. Oppitunti 11. Videopelitaidot. Huomenta Anna, oletko huomannut kuinka videopelit vaativat nopeita refleksejä ja hienoa koordinaatiota? Hei John, kyllä. On vaikuttavaa,
kuinka taitavia jotkut pelaajat voivat olla. Muistan, kun tietokonepelit olivat hyvin yksinkertaisia alkuaikoina. Täysin. Ne olivat paljon vähemmän monimutkaisia, mutta silti viihdyttäviä. Nyt peleissä on monimutkainen grafiikka ja haastava mekaniikka. Oikein. On kiehtovaa nähdä, kuinka tekniikka on kehittynyt pelaamisessa. Pelaatko pelejä, jotka vaativat nopeita refleksejä? Kyllä minä. Nautin rytmipelien pelaamisesta, he todella testaavat ajoitukseni. Se kuulostaa hauskalta. Pidän toimintapeleistä, joissa reaktioaika on ratkaiseva. Ne voivat olla intensiivisiä. On hämmästyttävää, kuinka kilpailukykyistä pelaamista on tullut. Kyllä, e-sports on nyt valtava ilmiö, joka houkuttelee miljoonia katsojia. Oppitunti 12. Ruuanlaitto yrteillä. Hei Anna, pidätkö ruoanlaitosta yrteillä? Hei John, ehdottomasti. Timjami on yksi suosikeistani. Timjami sopii erinomaisesti ruoanlaittoon. Se lisää niin ihanan maun ruokiin. Olen samaa mieltä. Käytän timjamia monissa resepteissäni, erityisesti muhennosissa. Se sopii erinomaisesti lihan ja vihannesten maun parantamiseen. Kyllä. Onko sinulla erikoisruokia, joissa käytät timjamia? Rakastan sen käyttöä paahdetussa kanassa, sopii niin hyvin valkosipulin kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Lisään sen usein kotitekoisiin pastakastikkeisiini. Mikä loistava idea! Tuoreet yrtit todella kohottavat minkä tahansa aterian makua. Täsmälleen. Nautin myös yrttien kasvattamisesta puutarhassani. Oletko kokeillut sitä? Minulla on. Puutarhasta vasta poimittu timjami on maultaan lyömätön. Oppitunti 13. Realistiset tunteet taiteessa. Huomenta Anna, oletko koskaan huomannut kuinka erilaiset taideteokset herättävät erilaisia tunteita? Hei John, ehdottomasti. Jokainen kappale näyttää kertovan oman ainutlaatuisen tarinansa. Täsmälleen. Jotkut kappaleet ovat hyvin realistisia, kun taas toiset ovat abstrakteja. Olen samaa mieltä. Heidän tuntemansa tunteet voivat resonoida katsojien kanssa monin eri tavoin. Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka taiteilijat ilmaisevat tunteitaan värien ja muotojen kautta. Ehdottomasti. Värivalinnat voivat muuttaa maalauksen tunnelmaa dramaattisesti. Onko jokin tietty taideteos koskaan liikuttanut sinua? Kyllä, näin kerran maalauksen, joka vangitsi surun niin kauniisti, se jätti pysyvän jäljen. Se kuulostaa voimakkaalta. Huomaan, että maisemat herättävät minussa usein rauhan tunteen. Maisemat voivat olla niin rauhoittavia. Ne muistuttavat meitä luonnon kauneudesta. Totta. On kiehtovaa, kuinka taide voi ylittää tunteiden ja kokemusten välisen kuilun. Oppitunti 14. Sosiaalinen muutos ja väkivalta. Hei Anna, mitä mieltä olet viimeaikaisista sosiaalisista muutoksista, joita tapahtuu ympärillämme? Hei John, ymmärrän sosiaalisen muutoksen tarpeen, se on välttämätöntä edistymisen kannalta. Kyllä, mutta joihinkin liikkeisiin liittyvä väkivalta on huolestuttavaa. Olen samaa mieltä. Vaikka intohimo voi saada aikaan muutosta, väkivalta voi horjuttaa sanomaa. Täsmälleen.
Rauhanomaisilla mielenilmauksilla näyttää olevan kestävämpi vaikutus. Kyllä, historia osoittaa meille, että väkivallattomat liikkeet tuottavat usein parempia tuloksia. Luuletko, että on olemassa tehokkaita tapoja ajaa muutosta turvautumatta väkivaltaan? Täysin. Koulutus ja vuoropuhelu voivat olla tehokkaita muutoksen työkaluja. Uskon, että avoimet keskustelut voivat edistää ymmärrystä ja rakentaa siltoja. Kyllä. Kun ihmiset kuuntelevat toisiaan, se tasoittaa tietä todellisille ratkaisuille. Se on erittäin totta. Kyse on yhteisen sävelen löytämisestä yhteistyölle. Oppitunti 15. Valuutan kehitys. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut, kuinka olemme vaihtaneet valuuttaamme vuosien varrella? Hei John, kyllä. Säästin kaikki dollarit nuorempana. Se on hienoa. Mielenkiintoista on, että dollarimme olivat ennen paperia, mutta nyt monet ovat kolikoita. Oikein. Kutsumme dollareitamme nyt ei-kolikoiksi, mikä on aivan erilaista kuin ennen. Se on. Onko muutos kolikoihin mielestäsi vaikuttanut siihen, miten käytämme rahaa? Ehkä. Kolikot voivat tuntua vähemmän arvokkailta kuin paperiraha, mikä johtaa arkempiin kuluihin. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Ihmettelen, kuinka tulevat sukupolvet näkevät valuutan. He saattavat käyttää digitaalista valuuttaa kokonaan, se näyttää olevan trendin nyt. Totta. On kiehtovaa, miten teknologia muokkaa rahoitusjärjestelmiämme. Kyllä, ja se herättää kysymyksiä siitä, mitä arvo tarkoittaa digitaalisessa maailmassa. Täysin. On mielenkiintoista nähdä, miten tämä kehittyy tulevina vuosina. Oppitunti 16. Vallan keskittäminen. Huomenta Anna, oletko harkinnut seurauksia, jotka aiheutuvat vallan vaatimisesta keskittämisestä Brysseliin? Hei John, kyllä, se on tärkeä aihe Euroopan unionia koskevissa keskusteluissa. Keskittäminen voi virtaviivaistaa päätöksentekoa, mutta se voi myös vähentää paikallista autonomiaa. Täsmälleen. Jotkut maat pitävät parempana, että päätökset tekee nimitetty byrokratia paikallishallinnon sijaan. Se on totta. Se herättää kuitenkin kysymyksiä vastuullisuudesta ja edustuksesta. Kyllä, tehokkuuden ja paikallisten äänien kuulumisen välillä on hyvä tasapaino. Oletko nähnyt esimerkkejä, joissa keskittäminen on toiminut hyvin? Mielestäni rajat ylittävien kysymysten, kuten ympäristöpolitiikan, hallinta voi hyötyä keskittämisestä. Olen samaa mieltä. Mutta entä kulttuurierot? Voiko keskitetty lähestymistapa ottaa ne huomioon? Se on haaste. On erittäin tärkeää varmistaa, että erilaisia kulttuureja kunnioitetaan päätöksentekoprosesseissa. Täysin. Kaikille osapuolille toimivan kompromissin löytäminen on olennaista harmonian kannalta. Oppitunti 17. Valuutta-asetukset. Hei Anna, olen miettinyt maksutapojamme. Mitä mieltä olet pankkisiirroista? Hei John, pankkisiirrot toimivat hyvin myös meillä. Ne ovat turvallisia ja tehokkaita. Olen samaa mieltä. Onko sinulla mieltymyksiä valuutan suhteen, kun teet siirtoja? Käytän yleensä mieluummin euroja, se yksinkertaistaa liiketoimia Euroopassa. Tuossa on järkeä.
Käytän usein dollareita kansainvälisiin liiketoimiin, koska ne ovat laajalti hyväksyttyjä. Kyllä, dollarit ovat varsin käteviä, etenkin amerikkalaisilta jälleenmyyjiltä ostettaessa. Onko sinulla koskaan ongelmia valuuttakurssien kanssa? Joskus. On tärkeää tarkistaa hinnat ennen kaupantekoa. Täysin. Korkeat muuntomaksut voivat kasvaa nopeasti. Siksi etsin aina parhaat mahdolliset vaihtoehdot ennen kuin jatkan. Älykäs lähestymistapa. Kyse on arvon maksimoimisesta talouselämässämme. Oppitunti 18. Aikuisten miesten historiallinen konteksti. Huomenta Anna, oletko törmännyt aikuisten miesten historialliseen kontekstiin Yhdysvalloissa ja Isossa Britanniassa? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka yhteiskunnalliset roolit kehittyivät näissä maissa. Oikein. Aikaisemmin useimmilla aikuisilla miehillä oli tiettyjä odotuksia työn ja perheen suhteen. Täsmälleen. Heitä pidettiin usein ensisijaisina elättäjänä, joka muokkasi heidän identiteettiään. Se on totta. Teollinen vallankumous vaikutti merkittävästi näihin rooleihin, vai mitä? Täysin. Se siirsi monia miehiä maataloustöistä tehdastöihin, mikä muutti perheen dynamiikkaa. Oletko lukenut, kuinka nämä muutokset vaikuttivat sukupuolirooleihin yhteiskunnassa? Kyllä, naisten oikeuksien edistäminen sai vauhtia, kun miesten roolit alkoivat muuttua työvoimassa. On mielenkiintoista nähdä, kuinka historia kietoutuu yhteiskunnallisen muutoksen kanssa. Kyllä, tämän kontekstin ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan vuosien aikana saavuttamaamme edistystä. Ehdottomasti. On tärkeää ottaa oppia menneestä, kun siirrymme kohti tulevaisuutta. Oppitunti 19. Ulkoilu talvella. Hei Anna, oletko huomannut, kuinka monista hauskoista ulkoiluaktiviteeteista lapset nauttivat lumessa? Hei John, ehdottomasti. Se on maagista aikaa lapsille. He voivat esimerkiksi tehdä lumiukon pyörittämällä suuria lumipalloja yhteen. Kyllä. Ja he usein koristelevat lumiukkojaan hatuilla, huiveilla ja jopa porkkanoilla nenään. Täsmälleen. Lumipallotaistelut ovat myös suosittuja aktiviteetteja. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena. Täysin. Lapset rakastavat juoksemista ja lumipallojen heittämistä. Oletko koskaan rakentanut lumilinnoitusta? Minulla on. On niin hauskaa luoda viihtyisä tila, jossa voi piiloutua lumipallotaistelujen aikana. Se todella on. Ja mäki ja alas kelkkailu tuottaa myös adrenaliinia. Kyllä kelkkailu on jännittävää. Nauru ja ilo tarttuvat näiden talvitoimintojen aikana. Mielestäni talvi on ihanaa aikaa luoda pysyviä muistoja. Oppitunti 20. Soittimet. Huomenta Anna, oletko koskaan ajatellut erityyppisiä soittimia? Hei John, kyllä. Siellä on niin monia kiehtovia soittimia. Jotkut instrumentit, kuten trumpetit ja huilut, ovat kaikki soittimia, joihin puhaltaa. Täsmälleen. Jokainen instrumentti tuottaa ainutlaatuisia ääniä sen mukaan, miten niitä soitetaan. Ja sitten on lyömäsoittimia, kuten rummut,
joihin lyödään kepillä. Kyllä. Rummutus voi olla uskomattoman rytmistä ja energisoivaa. Onko sinulla suosikkisoitin tyyppiä? Olen aina rakastanut pianoa, se on niin monipuolinen ja ilmeikäs. Pianot ovat ihania. Nautin jousisoittimien, kuten viulun, täyteläisestä äänestä. Jousisoittimilla on kaunis resonanssi. On hämmästyttävää, kuinka musiikki voi yhdistää ihmisiä. Täysin. Musiikki on universaali kieli, joka tuo iloa monille. Oppitunti 20. Kiitospäivän heijastuksia. Hei Anna, tämä päivä tuntuu tärkeältä, kun tuomme sekoitukseen kiitospäivän suruja ja toiveita. Hei John, kyllä, on pohdinnan ja kiitollisuuden aika. Ajattelemme usein siunauksia, joita meillä on, jopa haasteiden keskellä. Täsmälleen. On tärkeää tunnustaa sekä kamppailumme että saavutuksemme. Mitä toiveita sinulla on tämän maailman paremman järjestyksen puolesta? Toivon enemmän myötätuntoa ja ymmärrystä ihmisten keskuudessa, etenkin vaikeina aikoina. Se on kaunis toive. Toivon tiiviimpää yhteistyötä globaalien ongelmien ratkaisemisessa. Kyllä. Yhdessä tekeminen voi johtaa merkitykselliseen muutokseen ja edistymiseen. On elintärkeää vaalia toivoa myös yhteisössämme. Täysin. Yhdessä voimme luoda valoisamman tulevaisuuden kaikille. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen, askel kerrallaan. Oppitunti 22. Maksun laajennukset. Hei Anna, ehdotan maksuaikojen pidentämistä vielä 14 päivällä. Hei John, kuulostaa järkevältä. Mikä sai sinut ehdottamaan tätä laajennusta? Uskon, että se antaa kaikille hieman enemmän hengähdystaukoa, varsinkin kiireisinä aikoina. Täysin. Monet ihmiset arvostavat hieman ylimääräistä aikaa taloutensa hoitamiseen. Täsmälleen. Se voi vähentää stressiä ja parantaa yleistä tuottavuutta. Oletko miettinyt, miten tämä voi vaikuttaa kassavirtaamme? Kyllä, minulla on. Vaikka se saattaa viivästyttää joidenkin saapuvien varojen saantia, se voi johtaa parempiin pitkäaikaisiin suhteisiin. Se on pätevä pointti. Vahvat ihmissuhteet voivat usein painaa enemmän kuin lyhyen aikavälin taloudelliset huolet. Uskon, että laajennusta koskeva avoin viestintä auttaa kaikkia ymmärtämään sen taustalla olevat syyt. Ehdottomasti. Avoimuus on avainasemassa luottamuksen säilyttämisessä tiimissä. Luon viestin, jossa kerron kaikille ja saan palautetta tästä ehdotuksesta. Oppitunti 23. Quebecin yliopistot. Huomenta Anna, oletko koskaan vertannut Concordia Universityä ja McGill Universityä? Hei John, kyllä. Molemmilla on erinomaiset ohjelmat, mutta ne vastaavat erilaisia opiskelijoiden tarpeita. Täsmälleen. Concordia keskittyy vahvasti käytännön koulutukseen, kun taas McGill tunnetaan tutkimuksestaan. Olen samaa mieltä. Opiskelijat valitsevat usein uratoiveidensa ja oppimismieltymystensä perusteella. Oletko kuullut Sherbrooken yliopistosta? Kyllä. Sillä on hyvä maine erityisesti terveystieteissä ja tekniikassa. Se on oikein.
Minusta Bishop's University houkuttelee myös tiiviin yhteisönsä vuoksi. Täysin. Pienemmät yliopistot voivat tiivistää opiskelijoiden ja tiedekunnan välisiä suhteita. On mielenkiintoista, kuinka jokainen yliopisto tarjoaa ainutlaatuisia kokemuksia huolimatta siitä, että he ovat samassa maakunnassa. Kyllä. Opiskelija voi valita henkilökohtaisiin ja akateemisiin tavoitteisiinsa sopivan ympäristön. Mielestäni on tärkeää, että opiskelijat tutkivat vaihtoehtojaan ennen päätöksentekoa. Oppitunti 24. Majoitusasetukset. Hei Anna, mitä tulee majoitukseen, onko sinulla mieltymyksiä? Hei John, pidän parempana paikkaa, joka on lähellä julkista liikennettä ja paikallisia palveluita. Se on fiksu valinta. Lähellä kaikkea voi säästää aikaa ja helpottaa elämää. Täsmälleen. Arvostan myös sitä, että lähistöllä on vähän viheraluetta rentoutumista varten. Luonto voi olla niin virkistävää. Mielestäni olisi hienoa asua naapurustossa, jossa on puistoja. Kyllä, puistot tarjoavat täydellisen pakopaikan kaupungin elämän hälinästä. Entä majoituksen koko? Onko sinulla ajatuksia siitä? Pidän mieluummin viihtyisästä tilasta, joka ei ole liian sotkuinen, se tuntuu kutsuvammalta niin. Olen samaa mieltä. Hyvin järjestetty tila voi lisätä tuottavuutta ja mukavuutta. Ja joidenkin henkilökohtaisten yksityiskohtien, kuten sisustuksen, saaminen voi todella saada paikan tuntumaan kodilta. Täysin. Personointi lisää lämpöä ja luonnetta kaikkiin asuintiloihin. Oppitunti 25. Rentoutumistekniikat. Huomenta Anna, onko sinulla jotain tiettyä venytystä, jota suosittelet rentoutumiseen? Hei John, kyllä. Hellävaraiset venytykset voivat auttaa lievittämään jännitystä. Mikä on suosikkivenytyksesi? Rakastan kissalehmän venytystä, se tekee hyvää selkärangalle. Se kuulostaa rentouttavalta. Miten teit sen? Aloitat 4 kädellä, kaaristat selkäsi ylös ja sitten alas. Täytyy kokeilla tuota. Muita vinkkejä rentoutumiseen. Myös syvähengitysharjoitukset ovat ihania, ne rauhoittavat mieltä. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka hengitys voi vaikuttaa stressitasoon. Oppitunti 26. Jalkineiden valinnat. Hei Anna, etsin tukevia kenkiä kävelyyn. Hei John, ehdottomasti. Haluat sellaisia, jotka eivät satuta jalkojasi. Täsmälleen. Mitä merkkejä suosittelette? Olen kuullut hyvää Asicsista ja New Balancesta. Tarkistan ne. Mukavuus on minulle avainasemassa. Varmasti. Niiden kokeileminen on tärkeää oikean istuvuuden löytämiseksi. Hieno neuvo. Muistan käydä niissä ennen ostamista. Se on fiksua. Kyse on täydellisen tuen tasapainon löytämisestä. Arvostan apuasi oikeiden jalkineiden valinnassa.